viime kuukausien aikana ja nyt sitten ainakin eilen uutisissakin on viljelty näkemystä Raamatusta jälleen täällä Suomessa ainakin sitä silmällä pitäen, että mitään alkuperäistä Raamattua ei ole olemassakaan. Ja kaikki Raamatut, mitä on tehty sitten enemmän tai vähemmän ihmisten sitten jostain mielipiteistä tai jostakin käsityksistä ja käyttämällä sitä sun tätä ja niin poispäin. Mutta että mitään alkuperäistä Raamattua ei olisi, ja ideana ilmeisestikin se, että ei ole mitään varsinaista mihin luottaa, että ne ovat vain erilaisia kokoelmia ja ihmisten laittamisia sitten tuonne Raamattuun, mitä aikojen saatossa ketä missäkin, missä maassa tahansa, mistä lähteistä tahansa, milloin, mitäkin, missäkin. No, tähän voi monelta osin kyllä yhtyä, että näin se toki monen Raamatun kohdalla on ja pääpiirteissään lähes kaikkien, voisi sanoa hyvinkin. Eli Raamattuja on tosiaan erilaisten niin sanottujen asiantuntijoiden ja oikeidenkin asiantuntijoiden taholta käännelty ja väännelty, ja usein ne ovat olleet oman aikansa tuotteita. Ja sitten on erilaisia katolilaisia käännöksiä, joista on jätetty tai yleensä lisätty paljon jotain niihin lisää. Ja sitten on jotain aleksandrialaisia taustoiltaan sieltä Pohjois-Egyptistä. Muistan, että Aleksandrian kirjaston ja kaikenlaisia Aleksandrian filosofia ja kaikenlaisen muun, jossa sitten otettiin Raamatusta yleensä pois jotakin aina sieltä lähtien. Toki on sitten ollut syyrialais-bysanttilaisia tekstilaitoksia Uuden testamentin osalta, jotka ovat niin sanottuja pääalkutekstejä, jotka ovat perua näiden opetuslasten ja muiden ja heidän seuraajiensa sitten tekstilähteistä, jotka ovat ne sinne sitten kirjanneet, eli joita nyt varmasti voi pitää jo luotettavimpana siinä mielessä, kun mennään tuonne tekstilähteisiin, perusteisiin, asiantuntijoihin ja muihin tällaisiin asiasta tietäviin. Mutta jos ajatellaan suomalaisiakin Raamatun käännöksiä, miksei muukin maankielisiä, niissä on paljon tietysti eroja keskenäänkin ja erilaisia merkityksiä, sanoja, sanamuotoja, poisjättöjä, lisäyksiä ja niin poispäin. Ja käytetty erilaisia tekstilaitoksia ja niin poispäin. Toisaalta kun tässä ihmiskunnan historiassa katsotaan, miten asiat ovat kehittyneet, ajat ovat kehittyneet, on vaikka minkälaisia hurjia keksintöjä tullut ja niin poispäin, niin miten olisi jollain tavoin mahdotonta se, etteikö Raamattua olisi saatu yhdeksi oikeaksi, kunnolliseksi, kelvolliseksi ja täydelliseksi siinä ohessa vaikka, jos ajatellaan ihmiskätten työtä. Tietysti se, mitä Jumala johdattaa asioita, on sitten taas toinen asia. Joka tapauksessa niin ei syytä huoleen. On olemassa yksi puhtaat sanat sisältävä, jonne kaikki sanat, mitä Raamatussa nyt on ollut ja on tarkoitus laittaa, ovat sitten sinne johkaantuneet eri historian mutkien kautta, sieltä hebrean kielen, kreikan kielen, latinan kielen ja niin edelleen, niin sitten tuohon vanhaan 1611 englanninkieliseen kuningasjaakon raamattuun. En tarkoita siitä uudempia kuningasjaakon raamattuja, vaan juuri sitä 1611 tullutta, jossa siinäkin aluksi oli painovirheitä, mutta nekin on sieltä sitten korjaantuneet ajan mittaan pois. Eli voi sanoa, että tavallaan tuo esittäjä, joka esittää näitä asioita, että ei ole mitään semmoista yhtä oikeata mitään alkuperäistä Raamattua ja kaikki ovat vaan sitten sitä sun tätä, niin se nyt ei kuitenkaan pidä paikkaansa. Eli kyllä meillä on Raamattu, johon kaikki asiat ovat sitten johkaantuneet ja tavallaan tuo, mitä on esitetty, ei vastaa siihen, etteikö meillä silti ole Raamattu, jossa kaikki asiat ovat säilyneet oikein ja pysyneet siellä. Eli kaikki muut Raamatut, jotka ovat ristiriidassa enemmän tai vähemmän tuon vanhan kuningasjaakon Raamatun englanninkielisen 1611 kanssa, niin ovat sitten juuri sitä riistaa, voisi sanoa, mistä uutisissakin eilen viime yönäkin oli
vielä juttua raamatuista, josta on puhuttu, mutta on yksi, joka pysyy, ja siihen voi luottaa. 1611, kunniassa Jakon raamattu, eli auktorisoitu versio 1611. Siinä on kaikki säilynyt ja pysynyt, ja sinne ne kaikki on johkaantunut. Ja voimme sanoa tässä, että kiitoksia virheiden, kiitoksia poisjättyjen, lisäysten ja muiden, koska niidenkin kautta tämä 1611 auktorisoitu versio on myös päässyt syntymään. Eli kiitän kaikkia tässä vaiheessa raamatun tekijöitä, tutkijoita, hutkijoita, mitä tahansa. Teidän, ne mitkä ovat olleet hyvää ja oikeata, ja ne mitkä ovat olleet epäonnistumista, poisjättöä, huijausta, vedätystä, lisäystä, kaikkea. Nämä kaikki ovat edesauttaneet siihen, että meillä on tänä päivänä olemassa puhdas, varma, luotettava raamattu maailman yleisimmällä englannin kielellä. 1611, auktorisoitu versio, eli kunniassa Jakon raamattu. Ja tästäkin raamatusta, niin kuin varmaan monista muistakin, voi joka tapauksessa lukea vaikka 1 Korintolaiset 15, kuinka Jeesus viestiin hakattiin ja haudattiin ja kuoli ja haudattiin ja ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin ja nousi ylös, josta tämä pääsiäinenkin nyt on muistona meille sitten. Ei se Easter eli Istarin juhla, ei se Easteri vaan ihan pääsiäinen on meillä nyt muistona siitä tapahtumasta, kun Jeesus Kristus ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin ja hän nousi kolmantena päivänä kuolleista. Ja hän on totisesti ylösnoussut ja meidän syntivelkamme, jos uskot Raamatun Herran Jeesukseen Kristukseen, on täytetty. Sinun syntisi on Golgatan perellä maksettu. Vastaanota se Jumalan pelastuksen lahja tänä pääsiäisenä, pääsiäislahjana, luottaen siihen, että Jumala on edelleen valtaistuimella kuulee rukouksia. Jumalalla on edelleen täydelliset puhtaat sanansa meille kaikille luettavaksi. Kuningas Jaakon raamatun 1611 muodossa. Voit siinä olla turvallisella mielellä ja varmalla mielellä. Uskon luottamuksessa Raamatun Herraan, Jeesukseen Kristukseen. Tulkoon hän totisesti pian. Aamen.